Bamse on lentokentällä ja vihdoinkin matkalla takaisin aurinkoon ja lämpöön. Oi, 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 tuo näyttää kyllä painavalta, miettii Bamse. Mikä tuuri, että hän on maailman vahvin nalle ja voi auttaa. Oho, kuinka vahvoja lapsenlapsia minulla onkaan, sanoo isoäiti. Hyvää matkaa, Bamse, sanoo nainen, jolla on hauska hattu päässään. Kun Bamse on tehnyt lähtöselvityksen, onkin aika siirtyä turvatarkastukseen. Jahas, tänne ei saa viedä jymyhunajaa, se on liian nestemäistä. Mutta mikäpä sen hauskempaa, kuin joutua tarkastukseen. Ho, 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 hi, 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 ha, ha. Bamse on tosi innokas ja tuskin jaksaa odottaa, että pääsee nousemaan koneeseen. Tässä on vielä puoli tuntia aikaa. Istuhan nyt siksi aikaa, sanoo nainen, jolla on hauska hattu. Bamse, Bamse, kiirehdi, kone lähtee! Voi, voi, kyllä, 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 nyt täytyy kiirehtiä. No niin, kiirehtikääpäs nyt koneeseen. Bamse löytää oman istumapaikkansa äidin ja lapsen välistä. Täydellistä, ajattelee lapsi, mutta äiti ei ajattele samoin. Oi, jasso, hei! Mutta Bamse ei ehdi istua kovinkaan kauan, kun hänen jo tarvitsee mennä vessaan. Voi, au, vihdoin on minun vuoroni. Kiire, kiire! Eikä, voi ei! Bamse jatkaa matkaa ja tapaa lentäjän. Tule äkkiä, minun täytyy päästä vessaan. Voisitko tulla ohjaamaan konetta, Bamse? Ai ai, kapteeni, sanoo Bamse. Katsotaanpas, eihän tämä voi olla kovin vaikeaa. Perillä Bamse luulee, että liukuhihna, josta matkalaukut noudetaan, on liukukäytävä. Lapsi juoksee Bamsen luokse ja sanoo, että noin ei saa tehdä. No niin, nyt meillä on kaikki, mitä tarvitsemme lomalla. Hei, tervetuloa takaisin Nalle. Vihdoinkin voimme taas tehdä lastenlomista superhauskoja. Ja kuinka sen teemme, sen näet seuraavassa jaksossa.